We've come a long way since 2005. From a bold vision to a global movement. From zero to more than $300 million in revenue. But in the bigger picture, we are just getting started. The potential is enormous. In the coming decades, the omega-3 market will be worth around $200 billion. In every category, there's always one player who takes the lead and owns the space. Who will own test-based personalized nutrition? Many factors will play a role, but one thing stands above the rest. Ambition. Zinzino's ambition is grand. $1 billion in sales in the next 3 to 4 years. 20 million customers by 2035. 100 million customers by 2050. But numbers alone won't get us there. Your ambition will. Your state of being, your decision to build the life and business you once only imagined. Your desire to change people's health for the better. Your discipline to show up every single day. Even when it's tough. Especially when it's tough. Ambition brought us here. Ambition will take us there. Mutta hei, tässä nautitaan kesää. Ollaan päästy juhannukset suht turvallisin mielin ilmeisesti yli. Jonkin verran kattelin Suomen tilastoja, niin ainahan siellä joku jossain tunaroi jollain tapaa, mutta se ei meitä pysäytä ja ollaan päästy sitten niinkin pitkälle kuin kesäkuu ja jopa kaksi kvartaalia vuosineljännestä ollaan lusittu ja ollaan sitten päästy heinäkuuhun. Ja tässä nyt ollaan heinäkuun tiimipalaverissa, käydään muutamat jutut läpi, koska tässä on paljon erilaisia ajatuksia pyörinyt, monien kanssa ollaan paljon juteltu, miten tehdä, mitä tehdä ja sitten on tuolta ylempää tullut itselläänkin, sanotaan vähän semmoista ajattelupoikasta, että miten niitä omia tavoitteita sitten rukataan paremmin ja tehtiinkin tuossa, oliko se nyt toissa viikolla, tehtiin Örjanin kanssa aika mielenkiintoinen suunnitelma, joka avasi myös omia silmiä ja omalla tavalla tuun vähän raottaa sitten sitä, että mitä se voi tarkoittaa monille teistä, ketkä sitten haluaa jonnekin päin tässä uralla Zinzinon kautta sitten päästä. Eli kyllä, ne päivittäiset pienet tekemiset, eli jotkut on jossain päin menossa, elelee elämää, mistä ollaan jossain määrin tyytyväisiä, mutta ei kuitenkaan ihan tyytyväisiä. Toiset sitten ei ehkä ota tätä niinkään työnä tai liiketoimintana, vaan nimenomaan semmoisella, voisi sanoa, että elämäntyylin rakennuskoneistona. Ja elämäntyylihän tämä sitten loppupeleissä on parhaimmillaan. Ja silloin tehdään hommia riippumatta säästä tai fiiliksestä, koska tykätään siitä, mitä tehdään. Se on osa jo sitä omaa persoonaa, on osa semmoista, että hei, totta kai joka paikka, missä mä olen, mitä mä teen, niin mä myös rakennan tätä liiketoimintaa ja rakennan sen kautta sitten elämäntyyliä. Ja tavoitteena sitten päästä siitä, ettei tyydy tämänhetkiseen, niin päästä sellaiseen, minkä eteen tehdään hommia, jotta päästään sitten jossain vaiheessa nauttimaan sellaista, mistä oikeasti halutaan nauttia. Eli siinä on vähän tämmöinen, mitä esimerkiksi luottokortit on ihmisiltä ottaneet pois, kuten kärsivällisyys. Eli otetaan se halvempi, nyt mahdollinen joku juttu, mikä nytten sytyttää jossain määrin sen sijaan, että tehtäisiin hommia, kerättäisiin rahaa ja sitten ostettaisiin se, mitä oikeasti halutaan, ja se vähän isompi, joka sitten palkitsee pidempään ja tuottaa enemmän sitä nautintoa. Mutta kuten tiedetään, se nyt heti tänne nautinto, niin sehän on se, mistä ihmiset elää nykyään, varsinkin sosiaalimedian kautta nuoriso.
niin sitten se tavallaan se pitkäjänteisyys ja sen kautta palkitseminen, niin se on vähän niin kuin hakusessa monilla, mutta onneksi meidän systeemin kautta sitä kyllä sitten oppii, että mieluummin tekee hommia, maksaa kaiken käteisellä, nauttii elämästä ja nauttii juuri sillä tasolla, millä haluaa, eikä sillä, mihin on niin sanotusti vara. Mutta kuten sanottu, kesäkuu meni. Toivottavasti monilla oli hyvä meininki päällä. Ihmiset on kuitenkin enemmän ulkosalla, iloisempia, avoimempia, enemmän valmiita jutustelemaan asioista. Ja kuten monien kanssa ollaan puhuttukin, että yksi hyvä tapa, miten kysellä tai jutella ihmisten kanssa on heittää, että hei, no mites monta lomaa sä ajattelit tänä vuonna pitää? Et nyt ollaan vähän niin kuin, istutaan siellä terassilla, on se viikko kaksi, ehkä jollakin vähän pidempi kesäloma ja sitten jäädään taas odottaa sitten talvi tai mitä ikinä lomaa. Niin se on hyvä kans heittää sinne vähän niin kuin puukkoa sinne kylkeen, että siis miten monta lomaa sä ajattelit pitää tänä vuonna? Että nyt ollaan iloisin. Mutta miten monta tasoa sä ajattelit nousta tänä vuonna, jotta sä sitten pääset nauttimaan lomista? Sanotaan vaikka tälleen, miten Tom Wiggle-Schreiter, tämän alan yksi legenda, ja tykkää sanoa, että hei, jokaisen pitäisi lomailla vähintään 2 kertaa vuodessa. Ja ainakin se 6 kuukautta kerrallaan, eikö niin? Niin sitten ollaan päästy siihen tilanteeseen, että voidaan oikeasti nauttia siitä elämästä juuri sillä ehdolla, miten itse halutaan. Ja toki sitten se toinen tämmöinen sanonta, mistä mä itse tykkään, on, että rakentaa itselleen semmoisen elämäntyylin, mistä ei tarvi lomaa. Eli nimenomaan, mistä mä puhuinkin, että pystyy sitten yhdistämään tämän elämäntyylin, bisneksen rakentamisen ja niin edespäin, koska hei, jos me mietitään, mitä me tehdään, me mennään jonkun kanssa kahville, nautitaan lounas, nautitaan illallinen, puhutaan niitä näitä elämästä, katsotaan, miten me voidaan auttaa niitä, ja sen kautta, kun autetaan mahdollisimman monta ihmistä saavuttaa sen, mitä ne haluaa, niin voidaan elää itse juuri sellaista elämää, mitä me halutaan. Mutta nyt, kun ollaan tultu tähän vuoden puoliväliin, niin kannattaa ottaa semmoinen pikainen katsaus siihen, että mitä nyt kesäkuussa ja viimeiset 6 kuukautta, mitä on tehty, mikä on mennyt hyvin ja mitä sitten voi tehdä paremmin, eikö niin? Varmasti joku haluaisi antaa itselleen raippaa oikein kunnolla, älä tee sitä. Ota semmoinen rakentava katsaus ja sitten rakentavasti, että okei, mitä mä voin tehdä jatkossa paremmin? Mitä mä voin tehdä jotain asioita, vaikka joka päivä 1% paremmin? Kuukaudessa, mitä mä voin vähintään 10%, jos sä oot, mä sanoisin siellä korkeammalla kuin platinataso tai diamondi, niin ennen sitä sä voit kasvaa ihan roimasti jo 1 kuukauden aikana. Mutta esimerkiksi diamondista eteenpäin, miten sä pystyt vähintään 10% kasvaa joka ikinen kuukausi, eikö niin? Ettei sitten jämähdä paikoille eikä tule sitä taantumaa, koska sitten tiedetään, että sitten mennään väärään suuntaan, eikö niin? Ja toki heinäkuu on nytten käsillä, niin heinäkuussa on sitten uudet sävelet ja kannattaakin ottaa taas tuorein ajatuksiin, tuorein fiiliksiin. Toivottavasti olet vähän ottanut hengähdystä myös tässä. Jos et ole, niin ota jossain vaiheessa vaikka pieni tauko meditaatioon, hengitykseen, käy kävelyllä ja sitten varmasti alkaa syntyä myös uusia ajatuksia, koska itse ainakin on, se vähän kuulostaa kliseeltä, mutta aina vaan enemmän innoissaan siitä, mitä meillä on käsissä, monien kanssa, kenen kanssa on jutellut, monien kanssa, mitä olen tässä huomannut, että mitä me pystytään tarjoamaan, mitä me tehdään. Ja toki sitten semmoinen pieni lisämotivaattori syntyi itsellä tuossa viime lauantai-aamuna, niin se pistää entistä enemmän menemään siihen suuntaan, että ajattelee, että miksi ei voinut nyt jo se pikku motivaattori syntyy presidenttiperheeseen, miksi se syntyy nyt Black Crown-perheeseen, eikö niin? Niin se tekee... Onneksi olkoon vielä. Kiitos. Ja toki sitten just se, että haluaa näyttää sitä esimerkkiä. Monesti on monille kertonut, että kun esimerkiksi mietitään tästä sitten vaikka siihen vuoteen 2050, niin tämä pikkumotivaattori on siinä vaiheessa 24V. Niin jokainen meistä on siinä vaiheessa hengissä
toivon mukaan mahdollisimman moni on Cinzinon kyydissä edelleen, mutta mä en halua sitä, että hän sitten katsoo mua, kun näkee, miten isoksi jättiläiseksi Cinzino on kasvanut, miten paljon monet partnerit ympäri maailmaa on edistyneet, ja sitten katsoo mua päin ja kysyy, että no mut hei, että Jiska, että mitä sä niin teit sitten tämä 24 vuotta, että miten sä oot edelleen, vaikka mikä ikinä se taso sitten onkaan, eikö niin? Silloin varmaan presidenttikin on semmoinen, että on vähän silleen, että hei, sori, että mä tienaan vain 50 000 euroa kuukaudessa, koska se on varmaan verrannollinen tämänhetkiseen Diamondiin siinä vaiheessa. Eikö niin? Mutta siitä huolimatta niin kannattaa muistaa, minkä takia tätä tehdään ja miten tätä tehdään. Ja tuossa oli itse asiassa Mastermindin eli Art Zonagin hienon organisaation järjestämä yksi koulutus, olisiko ollut viime viikolla. Ja sielläkin puhuttiin tästä Slide Edge-periaatteesta, josta sitten tämä meidän johtajuuden filosofiaohjelma taas alkaa. Eli Slide Edge-kirja, jos et ole sitä lukenut, niin kannattaa lukea. Eli jokainen kuukausi me tiedetään, että se perustuu siihen, että meillä on toimintaa, meillä on tulokset ja sitten seurataan järjestelmää ja sitten haetaan ne tittelit pois sieltä. Yksi oleellinen nimenomaan titteleiden hakemisessa on se, että joka kuukausi pyrkii uudelle tasolle tai ainakin säilyttää sen aktiivisen tason ja oman tiimiin kannattaa rakentaa semmoinen kulttuuri, missä ennen jokaista eventtiä pyritään sitten nostaa sitä titteliä. Toki jossain vaiheessa ne tittelit menee sen verran isoksi, että ne alkaa sitten toteutumaan enemmänkin eventin jälkeen, mutta niin kuin sanoin, todennäköisesti vähintään siihen platina tai diamondiin asti, niin on mahdollista jokainen eventti olla uudella tasolla tai jopa pari tasoa korkeammalla kuin mitä olit edellisellä eventillä. Eli siksi nyt mietitään sitä, että mitä voidaan tehdä nyt heinäkuussa ja sitten kannattaa laittaa katsaus myös 3 kuukauden päähän, eli seuraava kvartaali. Mitä sä haluat oikeasti toteuttaa seuraavan 3 kuukauden kuluessa? Siihen mahtuu jo Suomen eventti, sitten aletaan olla aika lähellä jo vuosikonferenssi, siinä kannattaa miettiä, että okei, millä tasolla mä haluan olla Suomen eventillä, millä tasolla mä haluan olla vuosikonferenssilla. Ketkä on mun tiimissä, partnerit, ketkä on kaikkein aktiivisempia, millä tasolla ne haluaisi kävellä siellä lauteen, eikö niin? Ja toki joku, joka ei osaa edes tavata Cinzinoa eikä ole ikinä kuullut edes Cinzinosta, saattaa kuukauden parin päästä olla sulle tiimissä ja kävellä seuraavalla Suomen eventillä Exenä ja vaikka tuolla Oslossa sitten Diamondina tai mitä ikinä. Et kaikkea voi tapahtua lyhyessäkin ajassa. Riippuu aina meistä itsestämme. Ja nyt kannattaa myös katsoa se, että okei, mikä on se sun seuraava taso. Mä sanoisin, että jos sä oot alle Diamondin, niin katso ainakin ne 2 tasoa eteenpäin. Että mitkä on ne kredittivaatimukset, asiakasvaatimukset, jotta sulla on sitten se taso, ne seuraavat 2 tasoa ylöspäin. Eli selventää itselleen ne, sitten kannattaa käydä ne oman mentorin kanssa läpi ja siihen sitten kunnon toimintasuunnitelma, mihin sitoutuu ja sitten vaan kaasua. Mutta sun tekeminen määrittelee myös sun oman tulevan tiimin suunnan ja no, kun business se rakastaa nopeutta, jos sulla on hidas meininki, niin sitten sun tiimikin tulee olemaan hidas. Jos sulla on hyvä meininki itsellesi, niin sun tiimi tulee menee nopeammin eteen. Eli sä päätät sen, miten sun business rakentuu. Ja kuten tiedetään, putki täytetään aina alusta lähtien, eikö niin? Koska me ei päästä siihen, että sieltä alkaisi tulla asiakkaita, partnereita, tasoja, ennen kuin me laitetaan käyntiin jatkuva prospektointi, kontaktointi ja sitten pidetään niitä tapaamisia. Ei silloin tällöin, kun on hyvä fiilis, kun en mä tiedä, tähdet on oikealla paikalla, vaan säännöllisesti, sitoutuneesti, määrätietoisesti. Eikö niin? Sä oot päättänyt, millä tasolla sä haluat päästä. Sä haluat tällaisen tienestin tähän kuukauteen, jotta sä voit palkita itsesi ja sun perheesi vaikka jollain hienolla, tai sä tiedät, että kun sä jatkat sitä matkaa, niin seuraavan 6-12 kuukauden aikana
sä oot jollain sellaisella tasolla, joka vaikuttaa merkittävästi jo sun perheen elämäntyyliin. Eikö niin? Eli pidetään sitten niitä esityksiä, käytetään, korostan sitä, käytetään hyväkseen sitä, että meillä on ylälinjat, pidetään heidän kanssa ne esittelyt. Voidaan myös buukkaa yhdessä ylälinjan kanssa, jotta sitten asiat rupeaa oikeasti toimimaan. Koska joskus me tarvitaan sitä, että joku oikeasti vähän vetää meitä eteenpäin tai potkaisee hanurille. Itse mä oon siitä täydellinen esimerkki. Mä en olisi päässyt mihinkään, ellei mun sponsori olisi käytännössä joka ilta kysynyt multa, hei Markus, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mikä meininki? Mikä meininki? Ja välillä oli oikeasti, että se lähetti mulle 2-3 viestiä illalla ja siihen tuli, jos en tarpeeksi nopeasti vastannut, sitten tuli vaan törkeä rivi kysymysmerkkejä, että hei, miksi et vastaa? Eikö niin? Eli joku sellainen, joka pitää sut vastuullisena siihen, mihin sä oot sanonut sitoutuvasi, eikö niin? Koska jos me ei olla tarpeeksi yrittäjähenkisiä potkimaan itteemme persuksille, niin sitten on hyvä, että joku pitää meidät vastuullisena niihin omiin tavoitteisiin. Koska me ollaan niin helposti keksimässä kaikkea mahdollista, että miksi jotakin ei tapahtunut. Mutta kun siellä on joku vähän vetämässä ja potkimassa eteenpäin, niin sen jälkeen voi kyllä olla aika kiitollinen. Eikö niin? Ja toki sitten kun meillä on näitä esittelyjä, niin sieltä ne follow-upit, ne on ne kaikkein oleellisempia. Eli aina tapaamista seuraa tapaaminen, jota seuraa tapaaminen, josta sitten alkaa lopuksi syntymään niitä partnereita sekä asiakkaita, että tulla myös tiliä, eikö niin? Ja kuten tiedetään, raha ei ole kaikki kaikessa, mutta se on verrannollinen happe, mitä me hengitetään, eikö niin? Se on hyvä väline, jolla sitten pystytään toteuttamaan niitä asioita elämässä, mitä halutaan. Ja kun laitetaan monistuskone siihen käyntiin, niin alkaa tapahtua. Ja Slight Edge, jonkun kanssa tai aika monenkin kanssa ollaan joskus puhuttu sitä, että jos mulla olisi, niin tässä on nyt kuitenkin, mitäs tässä on, 16 vuotta käytännössä tämmöistä henkilökohtaista kehittymisohjelmaa painettu aika lujaa, kuunneltu, luettu, maksettu tuhansia euroja, kymmeniä tuhansia euroja itse asiassa panostettu omaan henkilökohtaiseen kehitykseen, reissattu ympäri maailmaa erilaisissa seminaareissa ja muissa. Niin sitten joku aina kysyy, että no, jos olisi yksi tietty kirja, mitä sä voisit suositella jollekin? Niin mä sanon aina, että se on Slight Edge. Siinä on vaan niin selkeä se filosofia, minkä mukaan ihan kuka tahansa, kuka noudattaa sitä, mikä tahansa silloin agenda tai tavoite, niin se pystyy saavuttamaan. Ja korkoa korolle periaate, siitähän on sanottu, että se on vähän niin kuin tuommoinen 8. maailman ihme, koska sehän on nimenomaan se, mistä puhutaan myös Zinzinossa tai suoramyynnissä ylipäätänsä, että kun tehdään tiettyjä asioita pikkuhiljaa tehdään niitä tarpeeksi, niin yhtäkkiä huomaamatta rupeat potkii sisään semmoinen kuin eksponentiaalinen kasvu, ja se ihmettelee, että oho, mitä nyt tapahtuu? Tuntuu, että mitään ei tapahdu, painat, ja yhtäkkiä, patam! Se on vähän niin kuin lentokone, kun se lähtee siihen kiitoradalla, eikö niin? Se painaa täysillä kaasua, ja sitten se vetää nokan yhtäkkiä ylös ja lähtee ylös. Ja siinä se pystyy itse asiassa hiljentämään siinä vaiheessa sitten, eikö niin? Ja siitä on oliko tässä nyt, no ei nyt ollut tuossa varsinaisesti toi bambu-kasvu tarina, mutta käytännössä sama ajatus kuitenkin, että kasvu ei voida välttämättä havaita silmällä, kun joku puu istutetaan, mutta 40 vuoden päästä se on aika huikea. Eikö niin? Ja sama ajatus pätee tähän liiketoimintaan. Joo, jotkut tekee todella nopeasti tuloksia, koska niillä on ehkä jotain menneisyyttä. Eli niin kuin me tiedetään, tässä on monia henkilöitä, ketä on tullut viime aikoinakin muista firmoista. Niillä on Zinzinossa näyttäisi siltä, että ne on kuukaudessa 2 saavuttanut crownit tai ambassadorit, mutta todennäköisyys on se, että niillä on itse asiassa kappale 30 menossa niiden
suoramyynnin uraputkessa. Eli ne on 30 vuotta ehkä rakentanut sitä 2 kuukauden crownia, eikö niin? Eli me ei voida aina verrata siihen. Ja siksi monella se menee vikaan siinä, että me aliarvioidaan se, mitä me pystytään tekemään 10 vuodessa, ja yliarvioidaan se, mitä me kyetään tekemään vuodessa. Ja kun me katsotaan sitten, että joku menestyy näin nopeasti, mutta me ei nähdä sitä taustatekijää siellä, ei ymmärretä kysyä tai katsoa sinne, että missä se piilee se menestys, niin kuin taisi olla tässä tuntia aikaisemmin, taisi olla tuolla Jenkkilän ryhmässä on esittely, muistaakseni joku lady, joka oli tehnyt Crownin, olisiko ollut 3 kuukautta. Ja ei voi vaan verrata sellaiseen henkilöön, koska hänellä on aika pitkä uraputki kuitenkin takana ja ollut sen toisen firman niin kuin huipulla. Eikö niin? Eli muistetaan verrata itteemme ainoastaan itteemme. Mä tykkään, mulla on tässä muutama kirja tässä työpöydällä jatkuvasti mukana. Yksi on tämmöinen kuin asenne, eli millaisella asenteella me ylipäätänsä tehdään asioita. Ja toinen on tämmöisen kuin Kobe Bryantin Mamba, Black Mamba, Mamba mentality. Eli just se, että Kobe Bryant, riippumatta siitä, että hän voitti mestaruuksia, oliko niitä 4 vai 5, hän oli joka ikinen päivä heittämässä 1000 heittoa sisään. Joka ikinen päivä. Riippumatta siitä, että jotkut oli jossain beachillä bilettää, hän oli treenaamassa. Koska hänellä oli tavoite. Hän halusi olla huippujen huippu. No meillä on se etu, että me voidaan olla beachillä pitää esittelyä. Eikö niin? Me voidaan tehdä sitä työtä missä tahansa. Ja kun me lähestytään sitä oikealla asenteella ja samalla tavallaan, tässä on vielä yksi kirja nimeltään Urgency, eli tavallaan semmoinen prioriteettien mukaan kiireellisesti toimiminen. Se on mun mielestä urgency, kun mä yritin sitä suomentaa. Niin me päästään sinne. Ja samalla taas monet ei tule ikinä pääsemään, koska tehdään liian niin kuin silloin tällöin asioita. Eli mieti itse, miten toi slide edge-periaate, että kun sä teet pieniä asioita päivittäin, miten se on vaikuttanut sun uraan tähän mennessä, tai miten, jos sä nyt oikeasti sitoutuisit siihen, että sä tekisit niitä pieniä asioita päivittäin, vaikka seuraavat, mä sanoisin 3-6 kuukautta. Kato, miten se vaikuttaa. Se pätee prospektointiin, tapaamisten sopimiseen, se pätee öljyn käyttöön, se pätee ruokavalioon, se pätee liikuntaan, se pätee nukkumiseen, se pätee suhteisiin, se pätee mihin tahansa asiaan meidän elämässä. Mutta kato, miten se vaikuttaa, kun sä käytät 6 kuukautta säännöllisesti öljyä, kun sä käytät 6 kuukautta säännöllisesti zinobiotikkiä, kun sä käytät 6 kuukautta säännöllisesti vaikka, en mä tiedä, kollageenia tai lean shakea, kun sä liikut säännöllisesti 6 kuukautta, kun 6 kuukautta peräkkäin sä panostat 15-20 tuntia Cinzinon liiketoimintaan. Kato, mitä tapahtuu. Kato, mitä tapahtuu. Eikö niin? Ja siinä taas, jotta pystytään sitten silottamaan sitä meidän polkuun, niin nimenomaan tämä Jeff Olsonin The Slight Edge-kirja, Brian Tracyn Eat That Frog-kirja on erittäin hyvä. Siinä ei ole mitään reseptejä, miten keitetään sammakkoja, mutta siinä on nimenomaan se periaate, että ne isoimmat, tärkeimmät jutut, mitä täytyy päivittäin tehdä, niin ne tulisi tehty ensimmäisenä. Se tarkoittaa sitä. Yleensä ne on monille semmoisia kaikkein haasteellisempia, kaikkein isompia, kaikkein pelottavimpia juttuja, mitä sitten vähän niin kuin lykätään. Mutta tehdään se ensin, niin sulla on koko loppupäivä paljon helpompi. Randy Gage, Making the First Circle Work. Eli jos olet ollut ikinä semmoisessa vanhan koulun suoramyynti- tai verkostomarkkinointiesittelyssä, niin siellä on aina joku, joka istuu sitten sun viereen, ottaa paperi esiin, piirtää sinne semmoisen ympyrän, kirjoittaa sinne sisään sinä. Itsekin on niitä piirrellyt aika paljon. Ja se on nimenomaan se ensimmäinen ympyrä, jonka täytyy tehdä töitä, jotta sitten tulee enemmän ympyröitä, jonka kautta rakennetaan oikeasti iso liiketoiminta. Ja Dr.
Claytonin kirja Strengthening Your Immune System, vahvistaa sun immuniteettia. Erittäin hyvä kirja semmoiseen yleistietoon. Se ei tule rakentaa sulle bisnestä niinkään, mutta se rakentaa sulle semmoista hyvää taustatietoa, eli on hyvä tietoa kyllä mitä lukee. Ja tässä on itse asiassa, mitä tuossa Art Jonakkikin kävi läpi siinä Mastermindin järjestämässä koulutuksessa, joka on sitten tämmöinen kevyt taulukko, joka näyttää nimenomaan sen, miten sä pystyt sitten seuraa. Tässä on kuukauden verran päiviä laitettu, eli kun nyt ensimmäisestä päivästä lähtien lähdet vaikka, no tuossa mä oon laittanut nyt esimerkkinä, että kuuntelen 30 minuuttia, vähintään 2 second lookia, eli uusinta tapaamista bisneksen nimissä per päivä, 3 uutta tapaamista per päivä, follow-uppeja 3 henkilölle, eli otetaan uudelleen yhteyttä joidenkin prospektien kanssa, prospektoi 10 uutta kontaktia, fanaattista prospektointia vähintään se puoli tuntia per päivä, ja sitten tavoitteena, että esiintyy sitten vaikka online business-esittelyssä, jota sitten taisi nyt tulla kesäloma tuossa Suomen systeemissä, mutta esimerkiksi sitten kun oot taas, tai kun ne taas käynnissä. Ja siinä lähdetään sitten merkkaa sinne niiden numeroiden yläpuolelle, tehdään merkintä joka päivä, kun ollaan päästy menemään eteenpäin. Eli jos nyt päivänä 1 olet tehnyt sen, niin sä pääset tuon puolikkaan laatikon siitä värittää. Sitten jos olet päivänä 2 tehnyt saman, pääset taas värittämään sen puolikkaan laatikon. Taas jos päivänä 2 tuli nyt jostain syystä tauko, niin sitten sä meetkin sen luvun alapuolelle. Eli et ole tehnyt sitä tehtävää ja värität sen kokonaisen laatikon. Ja sitten taas, jos ymmärsit sen pointin, että jos päivä 3 taas, ja sä värität sen ensimmäisen laatikon, etkä sitä puolikasta, joka olisi siellä, jos olisit 3 päivää putkea tehnyt ja niin edespäin. Ja se näyttää sitten, miten se sun käyrä alkaa sieltä muodostua sitten. Eikö niin? Jos olet päivittäin tehnyt kaikki, niin sä väritätkin pelkästään noita puolikkaita laatikkoja ja sä menet kohti menestystä. Jos et taas ole täysin sitoutunut kaikkeen sellaiseen, mitä nyt sitten laitat itsellesi päivittäiseen tekemiseen, niin no, se näyttää sitä, että meneekö sitten edes yhtään sen menestystä kohti, vai meneekö sitten siihen epäonnistumisen suuntaan. Niin? Tämä on, jos joku haluaa sitten tämän taulukon, mä voin laittaa ihan tyhjän tämmöisen version, niin voit sitten laittaa sen itsellesi vaikka seinälle. Ja mä tiedän, meillä on yksi Diamondi tuolla Eestissä, tai täällä Eestissä, joka itse täyttää sitä, ja sillä jopa poika ja tyttö täyttää niitä omien tarpeiden mukaan sitten. Niin mä voin laittaa sulle sitten sen taulukon. Mulle voi laittaa. All right. Mutta sitten mietin tällaista, kun moni on tässä, kun katsotaan sitten tätä meidän provisiojärjestelmää ja moni miettii, että ai vitsi toi 12 000 euroa round taso, että semmoinen olisi kyllä aika hyvä. Ja no, varsinkin mitä nuorempi sukupolvi, niin monet sitten miettii, kun mä kerron omaa tarinaa, että mulla meni vuosi ja 8 kuukautta siihen, että sen saavutin, niin nähdään katsoo sen, että no mä otan tästä 2 pallukkaa, 2 kaveria mukaan, ja sitten ne ottaa 2, ja sitten joku ottaa vielä 2, ja sehän tulee parissa viikossa, että mitä sä oot muninut siellä, että miten sulla vuosi ja 8 kuukautta menee. Mutta siinä tavallaan niin kuin menetetään se realiteetti, se ymmärrys siitä, että jos puhutaan tulotasosta yli 10 000 euroa kuukaudessa, niin miten helposti sellaiseen niin oikeasti päästään. Niin mä ihan mielenkiinnosta kyselin tuossa chatin kanssa, vähän keskustelin, että paljon sitten Suomessa tienaa ihmisiä yli 10 000 euron tulotasoa kuukaudessa. Se on ainoastaan 1-2% ihmisistä, jotka tienaa sen. Ja jos tienaat jo yli 6 000 euroa kuukaudessa, niin sä oot jo siinä top 10%, voisi sanoa, vauraimmista ihmisistä Suomessa. Eikö niin?
Ja sitten myös muutamat tuommoiset, niin kuin tuossa oikealla puolella on sitten, että johtajat, toimitusjohtajat, erikoislääkärit, juristit, IT- tai konsultointijohtajat, myyntijohtajat, huippumyyjät, yrittäjät, ketkä tienaa se yli 10 tonnin kuukaudessa, kuinka paljon ne tekee viikossa sitten töitä. Tuossa toimitusjohtajat, johtajat 50-70 tuntia, erikoislääkärit 40-60 tuntia, juristit 50-80 tuntia, konsultointijohtajat ja muut 45-65, myyntijohtajat 45-70, yrittäjät, riippuu yrityksestä ja omistajuusosuudesta, niin 30-100 tuntia. 30-100 tuntia viikossa, jotta pystyy tienaamaan sen 10 tai 12 000 euroa kuukaudessa. Eli moni meistäkin on tullut kuitenkin suoramyyntialalle ihan niin kuin sellaisena untuvikkona, että ei tiedä mitään alasta. Eli siinä tarvii sitten sitä mindsettiä, sitä omaa asennetta kehittää. Tarvii oppia uusia taitoja, tarvii olla rohkea, tarvii olla johtaja, tarvii olla kurinalainen ja periksi antamaton. Eikö niin? Ei vaan voi olla silleen, että joku kaveri sanoo, että no ei tämä toimi, no ei tämä sitten varmaan toimi. Eikö niin? Et jos sitten miettii, että tässä on niin monien kanssa vuosien varrella jutellut ja sitten joku ajattelee, että no mä teen ehkä tunti tai kaksi, silloin tällöin teen Zinzinoa, niin eiköhän se tuu siellä. Mutta kun ei se tuu, eikö ne? Eli kyllä tähänkin tarvii sitoutua oikein kunnolla alusta lähtien. Ja sitä mä korostan monille, varsinkin miehille jostain syystä on välillä hankalaa ymmärtää, että ne isot joet syntyy pienistä puroista. Eli joka ikinen viikko me haettiin ne 11 euroa, 22 euroa, 50 euroa. Me haettiin ne tiimiprovisiot pois, jotta joku päivä sitten päästiin tienaamaan tuhansia euroja viikossa. Eikö niin? Mutta ne tarvii määrätietoisesti hakea, periksi antamattomasti hakea joka ikinen viikko. Tehdä jatkuvasti hommia. Eli taas se slide edge, jatkuvalla tekemisellä. Kun hakataan tarpeeksi pitkään sitä 11 euroa, 11 euroa, 11 euroa, siitä tulee yhtäkkiä 50 euroa. Sitten haetaan 50 euroa, 50 euroa, 50 euroa, 50 euroa, yhtäkkiä siitä tulee 200 euroa. 200 euroa, 200 euroa, 200 euroa, yhtäkkiä se on 1000 euroa. Ja niin edespäin. Eikö niin? Ei vaan ole sellaista, että no mä teen nyt pikkasen ja sitten yhtäkkiä päästään sinne. Kyllä se tarvii niin kuin pidemmällä tekemistä. Ja siksi mä ajattelin, että mä tuon pikkasen niin kuin perspektiiviä siihen. Vähän mukautin sen siihen, mitä Örjanin kanssa tehtiin. Mulle suunnitelma ja halusin vähän jakaa niin kuin niitä realiteettisia odotuksia, että kun sä haluat vaikka ground-tasolle päästä tienaamaan yli 12 000 euroa kuukaudessa, niin mitä se sitten vaatii? No, keskimääräisesti se vaatii, että sulla on yli 45 henkilökohtaisesti sponsoroitu partneri. Eli vaikka se Valtteri siellä naapurustossa nyt sanoo, että no eihän toi nyt ole mikään kummonen business, niin ihan sama, mitä se Valtteri ajattelee, eikö niin? Me tarvitaan 45 ihmistä plus anyways, jotta sitten me saadaan business käyntiin sillä tasolla, mihin me halutaan pyrkiä. Ja niistä pitäisi löytää sitten vähintään 4 henkilöä, kenestä me rakennetaan diamondit. Eli ketkä rupeaa itse tienaamaan se 4-5 tuhatta euroa kuukaudessa. Ja yhteensä sitten siinä vaiheessa, kun sä oot crown-tasolla, niin sulla on tiimissä 6-8 Diamond Plus-tasoa. Siellä jotkut on jo direktoreita kanssa, jotka tienaa 7-8 tuhatta euroa kuukaudessa ja niin edespäin. Ja siellä alkaa olla myös tuhansia asiakkaita siinä vaiheessa, eikö niin? Eli se ei tule ihan noin vaan. Ja tässä on esimerkiksi 3 vuoden suunnitelma. Tämänkin suunnitelman mä voin se on myös PDF-versiona, mistä pystyy sitten vähän lukea ja hahmotella sitä omaa tekemistä ynnä muuta. Eli vuodessa 1, eli se tarkoittaa sitä, että joka vuosi pitäisi rekrytoida vähintään se 15 henkilökohtaista partneria. Ja sen kautta sitten rakentuu vuotena 1, rakentuu vähintään 4 Exeä, 2 platinaa. Sieltä saattaa joku päästä jo Diamond-tasolle. Ja sitten vuotena 2, tai vuotena 1 sä oot itsekin siellä Exe, platina, ehkä Diamond-taso itse.
Vuotena 2 jatkat sitä samaa rekrytointia. Se saattaa toki mennä vähän eri tavallakin, mutta tässä on nyt tämmöinen keskimääräinen. Vuotena 2 15 uutta partneria rekryt itse. Ja toki sitten muistetaan, että tiimissä kanssa tapahtuu rekry, eli se ei perustu sitten pelkästään enää sun rekrytointiin. Ja sieltä alkaa sitten syntyä jo 8 X:ää vähintään, platinoit 6, vähintään 2 diamondia, tai sitten on tiimissä jo 2-3, ehkä jopa enemmän diamondia. Ja vuosi 3 taas jatketaan että omaa rekryy. Siellä on 45 sponsorointia nyt itsellä sitten 3. vuoden loppuun mennessä. Executiveja on jo vähintään se 12, platinoita 8, ja sitten siellä alkaa olla vähintään ne 4 henkilökohtaista diamondia, ja sitten ylipäätänsä tiimissä ne 6-8 diamondia, jolloin susta todennäköisesti tulee jo crowni. Eli se on aika selkeä, että miten se sapluuna syntyy, miten tämä rakennetaan. Ja nimenomaan rakentamalla muita ihmisiä, auttamalla muita ihmisiä saavuttaa sen, mitä ne haluaa. Eli tässä on ihan kuukausittain sitten nämä suunnitelmat. Mä en lähde lukemaan nyt tätä eteenpäin. Niin kuin sanoin, jos joku haluaa tämän suunnitelman, niin voin lähettää. Ja tässä sitten on selkeä viikoittainen tavoite, viikoittainen suunnitelma, mitä täytyy tehdä. Eli uusia kontakteja täytyisi ottaa vähintään 50, kutsuja tapaamisiin, niistä kehkeytyy vähintään 15. En kyllä tiedä, miksei voisi kutsua niitä kaikkia. Toki sitten kaikkien kanssa ei välttämättä saa suoraan yhteyttä. Itsekin laitoin eilen varmaan joku 30-40 uutta kutsua. Ja sieltä tähän mennessä on tullut vastauksia 4, kenen kanssa on päässyt sitten avaamaan niin sitä keskustelua vähän enemmän. Ja sitten lyhkäreitä pitäisi vetää vähintään 5, eli missä esitellään sitten bisnestä tai ainakin kaivellaan sitä ajatusta, että voisiko tämä tyyppi olla sellainen, kenen kanssa niin sitä bisnestä voisi vähän tarkemmin sitten lähteä käymään läpi. Ja sitten coachauksia, mitä pitää sitten jo itse kanssa ja osallistuu sitten oman mentorin kanssa coachaukseen niin viikossa 5. Ja sitten follow-uppeja myös asiakaspotentiaaleille, ketkä sitten ei välttämättä ole soveltuneet siihen partneruuteen, niin vähintään 15, jotta sitten se oma asiakasmääräkin pysyy siinä kasassa. Ja sitten totta kai tiimipalavereja alkaa jo itse pitämään ja henkilökohtainen kehittyminen, no vähintään se 5 tuntia per viikko, eli taas se 30 minuuttia päivä minimissään. Ja siitä sitten muodostuukin se kuukauden, että siellä on kuukaudessa otettu vähintään 200 uutta kontaktia ja niin edespäin. Et se on, niin kuin monesti ollaan todettu, tämä on numeropeli. Kun tätä peliä pelaa fiksusti, niin sä saat just sen, mitä sä haluat, eikä tule sellaista, että no eihän tämä nyt oikein pelitä. Ja Zinzin auttaa meitä jatkuvasti siinä. Nytkin taas joutui toteamaan tänä aamuna, kun katson näitä kampiksia. Taas, tämä on ihan niin kuin pähkähullu firma. En tiedä, miten monessa firmassa sä oot ollut töissä, tai pystytkö sä omassa firmassa tekemään sen, että hei, teepäs nyt tässä kuussa sama työ ja ota tuplaliks, tai ota tuplabonukset. Tämä on vaan niin pähkähullu tämä firma. Ne jatkuvasti laittaa kampanjoita, että hei, tee se sama työ, mitä sä teet anyways, jotta sä pääset eteenpäin sun elämässä ja toteuttaa sun unelmia, mutta ota nyt enemmän rahaa. Tässä. Eikö niin? Taas kerran mennään ihan hullulla tavalla. Ja nyt varsinkin kun miettii, että sitä omaa asiakaskantaa rakentaa tai sitten auttaa uuden partnerin starttaamaan, niin uudenkin partnerin on niin paljon helpompi sitten saada ne omat ensimmäiset asiakkaat, koska pystyy sitten ei omasta taskusta, vaan firman laskuun jakamaan tässä 15 päivää asti sitten lisälahjan. Mutta ei lähdetä avaamaan ikinä sitä myyntiä sillä lahjalla. Tehdään sen myynti niin kuin normistikin, tuoteesittely niin kuin normistikin, mutta sitten closeauksessa, jos closeantuu muutenkin hienoa, sitten voi ilolla sanoa, että hei, by the way, tässä on meillä vielä tämmöinen tarjous, että saat vielä tämmöisen skin serumin, joka on yli 110 € arvoinen, niin saat sen nyt vielä lahjaksi. Tai sitten, että hei, mitäs tarvisi, jotta sä saisit tänään tehty itselle sen parhaimman päätöksen, niin kuin puhuttiin siellä myyntikoulutuksessa. Ja itse asiassa, jos teet tänään itseäsi varten sen parhaimman päätöksen, niin sä tulet saamaan vielä tämmöisen 110 € arvoisen skin serum, joka on aivan huipputuote. Eikö niin?
Ja taas ollaan ehkä kuunneltu ja kannattaa jo heittääkin siihen Skin Serumin viittaavia kysymyksiä siihen, että miten se iho ja jotta sitten pystytään siellä closeausvaiheessa sitten heittää se, että hei, sä tulet saamaan aivan huipputuotteita. Ja sitten eri markkinoilla on toki sitten erilaiset nämä kampanjalahjat, mutta täällä Euroopassa sitten on tämä Skin Serum. Ja niistä mä teinkin myös suomenkieliset laitoin tuonne ryhmiin, niin käy sieltä lukea, jos englanti ei taivu. Mutta tämä on sitten ihan huikea. No, katsotaan tämä nyt, tämä suomenkielinen versio. Eli ensinnäkin Silver-tason saavuttanut, joka ei ole siis ollut aktiivinen Silver viime kuussa, niin tulee saamaan 100 extra pay points, joka on meidän kielellä 100 euroa. Eikö niin? 100 euroa ilmasta rahaa. Tekemällä sen saman työn, mitä sä teet anyway. Jos nyt tässä kuussa päätät vihdoin ja viimein hakea sen executiven tai jostain syystä et ollut aktiivinen exe viime kuussa, oot sen joskus saavuttanut tai jopa enemmän, niin nyt sä saat 200 euron puhelinbonuksen sijaan, sä saat 400 euroa puhelinbonusta. Eli taas aktiivinen exe, se tienesti osii 800-900 euroa, niin siihen sitten 200 euroa lisää. Jos on oikeasti hyvä meininki päällä, se saattaa olla jopa 1500 euroa se exit-tili tähän kuuhun. Diamond. Jos olet ikinä miettinyt, että se Diamond voisi olla kiva taso, niin nyt kannattaa puskea, koska nyt normisti, jos tulee se 1000 euroa autobonusta, eli yhteensä on Diamond-tili keskimäärin noin 4000 euroa, niin nyt tulee 1000 extra euroa, eli sun Diamond-tili tässä kuussa tulisi olemaan noin 5000 euroa. Enkä tiedä ketään, joka voisi sanoa nyt tässä kesällä, että no en mä nyt tarvitse lisää tätä funimania tähän kesään, jotta sitten voisi perheen kanssa tehdä jotain vielä siistimpää. 5000 euroa kuukaudessa. Eikö se olisi aika kova? Niin tästä voi nyt ottaa aika hyvät bonukset, ottaa sen tavoitellun tai ehkä kaikkein suosituimman tason Cinchinossa, eli Diamond, hakee sitten sieltä kaupasta itselleen mustan Diamond-taulun, jatkaa sitten liiketoiminnan rakentamista ja nauttii sitten Diamond-etuja ja pikkuhiljaa siirtyy sinne Directoriin päin. Ja ehtii vielä saavuttaa myös Director-matkan sitten, eikö niin? Ja tässähän onkin näitä muitakin kampiksi. Nytten, jos et ole hankkinut vuosikonferenssilippua aikaisemmin, niin nyt tämä lipun hinta nousi 400. Edelleenkin se on edullisempi kuin mitä se lopullisesti sitten tulee olemaan. Mutta nyt se on 400 euroa, mutta toki sitten fiksummat, jotka nyt tekee oikeasti töitä uran rakentamisen eteen, niin nehän tietää, että tässä kun sitten, itse asiassa toi nyt ei ole se, mitä mä halusin näyttää, mutta joka tapauksessa tässä sitten, kun sä oot vähintään se 5 henkilökohtaista partneria rekrytoinut, ja tämä on sitten syyskuun loppuun mennessä, täytyy olla, niin sä tulet saamaan ilmaisen vuosikonferenssilipun sitten. Ja siihen myös pääsee sitten tuohon Leadership Dayhin, johon normaalisti pääsee sitten vasta kunnon Diamond-tasolla tai Top Team 100 asiakastasolla. Eli nyt kannattaa tehdä monenkin asian eteen töitä, niin taas palkitaan ihan huikealla tavalla. Ja näitä on sitten mahdollisuuksia myös sitten päästä sinne Director-matkalle edelleen. Ei ole montaa kuukautta, mutta jos oikeasti painaa kaasun pohjaan, niin kaikilla on mahdollisuus sinne vielä päästä. Yes. Eli oleellista. Asetan nyt selkeät päätavoitteet. Kuinka monta henkilökohtaista partneria haet tähän kuukauteen? Mikä on se sun konkreettinen taso kredittimäärässä? Ja no, T-luku on aina hyvä pitää mielessä, mutta nyt ensisijaisesti henkilökohtaiset partnerit ja mikä on sun tasotavoite, eli kredittimäärä, mitä sun täytyy siihen saavuttaa. Ja niin kuin puhuttiin jo, ne kvartaalitavoitteet kannattaa myös asettaa. Eli ensinnäkin se, että millä tasolla sitten kävelet elokuun lopussa Suomen eventillä, ja mikä on sitten sun mahdollinen taso, millä sä kävelet vuosikonferenssi-eventillä. Eli laita sun tavoitteet kuntoon, koska sen kautta, mitä sä sitten ikinä saavutat Cinchinossa, sä pystyt rakentamaan ja luomaan omassa elämässä jotain ihan uutta, täysin erilaista elämänlaatua pitkässä jänteessä ja saavuttaa sellaisen tulotason, mistä ehkä kukaan sun perheessä ei ole aikaisemmin uskaltanut edes puhua, saati haaveilla.
ja sä pystyt muokkaamaan sun elämän. Mutta nyt vaan riippuu siitä, että kun sä haet niitä sun unelmia, sä haet sitä uutta tulotasoa, niin minkä verran sä oikeasti arvostat sitä? Minkä verran sä oot valmiina maksaa siitä? Eikö niin? Eli jotain meidän täytyy antaa, se on aikaa, jotta me sitten saavutetaan niitä elämän mukavuuksia ja elämäntyyliä. Eli siksi on hyvä suunnitella se oma tekeminen todella tarkkaan. Eli mä itse tykkään aina suunnitella mun viikko eteenpäin sunnuntaisin, jotta sitten mä tiedän joka päivä, että mitä mä teen. Totta kai tulee erilaisia muuttujia siinä matkan varrella, mutta pääasiallisesti mä tiedän tasan tarkkaan, mitä mä teen minäkin hetkenä seuraavalla viikolla. Ja sitten seurataan vaan sitä systeemiä, mitä meillä on. Eli ollaan asetettu ne viikkotavoitteet, ollaan asetettu kuukausitavoitteet, tsekataan niitä, eli suunnitellaan, toimitaan, tsekataan mitä on tapahtunut ja siitä painetaan sitten eteenpäin. Ja keskiviikosta keskiviikkoon, keskiviikosta keskiviikkoon aina mennään sen mukaan, koska hei, jos sulla on mahdollisuus joka ikinen viikko antaa itsellesi palkankorotus, miksi et sä tekisi sitä? Miksi et sä tekisit? Normiduunis, normi liiketoiminnassa, sä et pysty jatkuvasti antaa itsellesi palkankorotusta. Tässä sä pystyt loputtomiin. Kukaan ei aseta sulle rajoja, kukaan ei kirjoita sun otsaan, että tässä on se limiitti, mihin sulla on mahdollisuus mennä, vaan sä pystyt itse määrittelemään sen, mihin sä haluat mennä. Kerrot vaan sun sponsorille, kerrot sun mentorille. Tämän mä haluan saavuttaa, lähdetään tekemään. Eikö niin? Ja jotta se olisi sitten smoothimpaa se sun meno, niin suosittelen taas katsoa, että mitä sä oot tähän mennessä lukenut jo, ja ota sitten taas joku kirja, mitä sä päätät lukea nyt vähintään tämän kuukauden aikana. Jos se Slide Edge on osunut sun eteen, ota se lukuseen. Mä aika usein kysyn ihmisiltä, että hei, luetko sä digitaalisesti vai luetko sä mieluummin sitten näitä kovakantisia tai niinku painettua materiaalia. Mä voisin tässä vaiheessa sanoa, että mulla on ihan sama, mitä sä luet. Kunhan sä luet, eikö niin? Ja jos sä sanot, että sä haluat menestyä ja sä et mistään löydät tuota Slide Edgea tai jotain muista näistä kirjoista, ja joku tarjoaa sulle mahdollisuuden lukea se digitaalisesti, niin ota se vastaan ja ala lukea. Ihan sama, mihin sä oot tottunut aikaisemmin. Sä haluat päästä pois sun mukavuusalueelta joka tapauksessa. Niin nyt lataa itsellesi joku ohjelma läppäriin, pädiin, puhelimeen, mihin ikinä, ja rupea lukemaan. Ihan sama, onko sä tehnyt sitä ikinä aikaisemmin tai et. Ei sen tarvitse olla aina se, että mä oon nyt tottunut lukea akuankkoja, niin mä luen niitä elämän loppuun asti. Ei. Sillä sä et pääse sinne, mihin sä haluat päästä. Eikö niin? Nyt luetaan digitaalisesti, kuunnellaan digitaalisesti, etsitään materiaalia, koska tärkeintä ei ole se, että mitkä on sun tämänhetkiset resurssit, vaan se, että miten sä pystyt löytämään ne tarvittavat resurssit ja hyödyntää ne tässä matkalla, jotta se matka olisi nopeampaa ja jouhevampaa, eikö niin? Ja toki sitten mä tiedän, että monet tämmöiset apuryhmät on lopettaneet toimintansa kesäksi. Mullakin syntyi pikkuinen, mistä mä pidän huolta nyt entistä enemmän ja nautin hetkistä hänen kanssa. Edelleenkin joka ikinen tiistai me ollaan siltikin buukkaamassa 3 vähintään 3. Kello 15 vähintään 3 joka ikinen tiistai. Ole paikalla. Onko sun oma business? Onko sen arvoinen se, että sä pääset joku päivä sinne 12 000 euroa tai 50 000 euroa tai 100 000 euroa kuukaudessa? Onko se tänään sen arvosta, että sä sitoudut siihen, että joka ikinen tiistai sä oot 3 paikalla buukkaamassa meidän kanssa tunnin? Kysy itsellesi. Ei se ole mun päätös, mutta kysy itsellesi, oisko? Ja sä saat apuja siihen. Kuinka paljon sä saat apuja normiduunissa, että sä pääsisit seuraavalle palkkatasolle tai rakentaa sun bisnestä isommaksi sun omassa liiketoiminnassa? Et ihan hirveästi, eikö niin? Niin ota se apu vastaan. Ja sitoudu siihen, että sä jatkuvasti prospektoit, jatkuvasti rakennat sitä listaa, jatkuvasti kontaktoit, jatkuvasti sulla on henkilökohtaisia tapaamisia, jolloin sä sitten katsot vähän, että olisiko näistä ihmisistä sellaisiksi, kenen kanssa haluaisi rakentaa liiketoimintaa. Ota mukaan se sun ylälinja niihin esittelyihin. Sitten pidetään ne second lookit
Pidetään startupit kimpassa 48 tunnin sisällä siitä, kun se henkilö on sanonut, että jes, mä haluan lähteä kohti mun unelmia. Pidetään starttipalaveri. Siihen mennessä hän on tehnyt kotitehtävät, eikö niin? Eli kun sä noudatat itse näitä asioita, sä rakennat systeemin, joka toimii jossain vaiheessa sun eteen sillä vauhdilla, millä sä haluat päästä eteenpäin itse. Sun tiimi tienaa, sun tiimi menestyy, sä menestyt ja kaikilla on täysin uusi mahdollisuus rakentaa omaa elämää ihan eri tavalla, eikö niin? Ja tämä on kaukana, mutta tämä on ihan kulman takana tämä. Enkä puhu siis Kangasalasta niin kuin paikkana, vaan nimenomaan ajallisesti. Me tullaan huomaamaan, että hei, juhannus meni jo, kohta syksy. Mitä se tarkoittaa? Kohta elokuun loppu. Me ollaan nyt heinäkuussa. Kohta elokuun loppu. Kato mun... Sä tulet muistaa sen, kun sä katsot tai muistelet tätä tallennetta tai mitä ikinä, niin sä tulet muistaa sitten 2 kuukauden päästä, ei vitsi, niinhän tämä nyt menikin tämä aika, niin tälleen vaan. Eli nyt eilen pitäisi toimia, jotta sun tulevaisuus rakentuu. Ja siihen taas katsotaan sitten nämä luvut kuntoon, millä tasolla sä haluat olla, niin sen verran pitää sitten puskea, jotta sulla on tietyn kokoinen tiimi sitten mukana siellä eventillä. Ja sama homma tulee olemaan tässä. Niin kuin mä sanoin, 2050, kun tämä pikkuinen, joka nyt viime lauantai syntyi, niin se on 24V. Se tulee olemaan ihan kohta. Mä joudun pitelemään sitä kaksin käsin, jottei se saman tien olisi sieltä synnytyshuoneesta juossut jo yliopistoon. Se aika menee tälleen, eikö niin? Ja siihen tarvitaan tätä määrätietoista kiireellistä toimintaa omien prioriteettien ja tavoitteiden mukaan. Urgency on sen yksinkertainen sana. Eli toimitaan sen mukaan, mihin me halutaan päästä, jotta me päästään sitten mahdollisimman nopeasti elämään just sellaista elämää, mitä me halutaan elää, jottei sitten mietitä, että no voi vitsi, kun mä olisin voinut. Ei, me voidaan tehdä se nyt, me voidaan tehdä se tänään, me voidaan tehdä se huomenna ja rakentaa se mahdollisimman nopeasti ja nauttii kaikki sitten niin paljon parempia elinehtoja ja jakaa niitä myös muille kuin mitä meillä on ollut tähän mennessä mahdollisuus, kunhan me vaan ollaan valmiita, niin kuin itse asiassa löysi just, tai törmäsi yhteen tutun postauksen, jotta pääsee niihin uusiin kuvioihin, tai kävelee siitä uudesta ovesta sisään, joka tarjoaa sulle sen maailman, niin sun täytyy kasvaa uudenlaiseksi ihmisestä, joka soveltuu kävelemään sieltä ovesta läpi. Eikö niin? Ja meidän täytyy kasvaa eka, jotta me pystytään kasvattaa sitten meidän liiketoimintaa, jonka kautta rakentaa täysin uudenlainen lifestyle. Ja sitten joku päivä sä tulet vaan ihmettelemään, kun sä teet tätä samaa, että sulla on seuraava palaveri tulossa, noukkailet vähän kahvia, mietit niitä kaikkia tuhansia ihmisiä, ketkä on sanonut sulle, että ei tämä toimi. Sä katsot sun nättiä, sun unelma-autoa sieltä ulkona, sä istut siellä mikä ikinä toimisto tai palmun alla tai missä sä ikinä halutkaan olla ja mietit, että ei vitsi, mä tuun kohta tapaa mun seuraavan Diamondin ja sitten kun mä saan hänestä Diamondin, musta tulee presidentti. Vitsi mitä elää. Eikö niin? Näihin tunnelmiin päätä, mitä sä teet. Tehdään se yhdessä, koska me pystytään ja lähdetään sitten näyttämään kaikille, ketkä nyt haluaa vaan makaa siellä beachillä tai vaan istuu terassilla ja jauhaa niitä, mitä ne on jauhanneet viimeiset 20-30 vuotta elämässä. Ja sitten sä kurvailet ihan uusilla valoilla sinne syksyllä paikan päälle ja näytät, että hei, kesällä pystyy tekemään todella paljon. Mutta hei, mahtavaa kun olit mukana. Jaa tämä tallenne myös sun tiimille ja sitten mitä ikinä tarvit, niin mä oon aina olemassa sulle sun tiimilles ja me tullaan tekemään asiat anyway, kunhan sä oot mukana, niin kaikki menee aina paremmin. Kiitos, nähdään, moi moi.